hei vaan kaikille ja pahoittelut, että mä tulin hieman myöhässä naapuritilaisuudesta tuolta Marina-kongressikeskuksesta. Pyydettiin puheenvuoroa oikeastaan palvelupaketeista ja miten ne istuisi nyt lapsibudjetointiasioihin. Ehkä sen verran mun taustasta, mä olen koulutukseltani lastenlääkäri ja toisella työnä olen yksi harvinaissairauksien vetäjä tällä hetkellä, plus sitten Sitrassa 60% tekemässä palvelupakettityötä sekä laatu- ja vaikuttavuusmittarityötä sinne palvelupaketteihin. En tiedä, onko kuinka moni teistä on kuullut palvelupaketeista jotakin. No niin, just kertaus on opintojen äiti, vedetään vähän tiiviisti, mutta ehkä tässä on jotain uuttakin teille, jotka on kuullut. Ihan lyhyesti kaikille jo palvelupaketteja tunteille on itsestään selvyys, että meillä on valtavasti tietoa meidän lähdejärjestelmissä sotessa, mutta se on ihan sirpaloituneena sillä tavalla, että se tiedo ei mitenkään siellä poimittavissa helposti, niin vertailukelpoisesti ulos. Meillä on hyvä esimerkki Varsinais-Suomesta. Siellä on 27 eri lähdejärjestelmää, mitkä ei kommunikoi keskenään, ja niitä pitäisi saada integroitua niin taloustiedot kuin asiakastiedot kuin muut. Eli sieltä ei saa mitään kokonaiskuvaa siitä, että kuinka monta asiakasta meillä on ollut aikuissosiaalityön puolella, kuinka monta lapsipotilasta tai lapsiperhettä meillä on asiakkaan, ei siitä kellään mitään käsitystä. Ja tavallaan nyt kun siirrytään maakuntamalliin, ja meillä on tuottajia, satoja, jopa tuhansia jossain suuressa maakunnassa periaatteessa voi olla, niin miten se maakunnan järjestäjä pystyy järkevästi hallitsemaan sitä kokonaisuutta, näkemään, miten kustannuskehitykset menee, koska siinä talouspuolella on olemassa perälauta. Siellä ei ole semmoista joustonvaraa enää, vaan se täytyy saada se yksi summa, ja se täytyy käyttää oikein järkevästi. Ja nyt me mietitään lapsibudjetointia, niin totta kai, ettei ne lapset, ne jotka eivät huuda omaa ääntään, että ne ei jää sinne jalkoihin, niin miten me saadaan huomioitua sitä. Eli nyt kun se tieto on hajanaista, niin me tarvitaan parempia raportoinnin välineitä. Meidän täytyy rakentaa niistä erilaisista rakennussarjoista. Nyt yksi rakennussarja, niin kuin leikopalikat, jotka sopii toisiinsa. Että niitä voi koota erilaisia näin. Mutta kun ne on samaa rakennussarjaa, ne on vertailukelpoisia, niin niistä saa jotain yhdenmukaista rakennettua. Ja se, mikä palvelupakettien idea on yrittää ainakin saada. Mä en lupaa, että se onnistuu 100% ikinä, että meillä on joka ainoa maankunnan ja kunnan väliset tiedot täysin 100% vertailukelpoisuus, mutta riittävältä lentokorkeudelta ainakin se vertailukelpoisuus. Eli ei tavoitellakaan sitä, että onhan tänään 100% varmasti niin kuin tämä euromäärä ihan sama tai nämä asiakasmäärät samat kuin nyt sitten Kainuun maakunnassa. No ei varmasti tule olemaan. Meidän kirjaamiskäytännöt on semmoiset, että niitä ei tule sama. Mutta sitten kun mennään pari steppiä siitä ylöspäin, että tässä palvelussa meillä on asiakkaita ja tämän palvelun kokonaisuuden euromäärätelmä. Sitten alkaa olla se vertailukelpoisuus. Ja itse asiassa maakunnan järjestäjä on enemmän ehkä kiinnostunut siitä kuin esimerkiksi sen yksittäisen tuottajan. Silloin kun se niin kuin budjetoi sitä kokonaisuutta, niin se ei välttämättä halua sen yksittäisen tuottajan niin kuin kustannuksia tietenkään. Mä yleistän paljon ja saan haastaa ja kritisoida myös, mutta siitä tämä on se ideologia, mikä palvelupakettien taustalla oikeastaan on ollut. Mitä ne palvelupaketit ei ole, niin tämä ei ole mikään uusi tuotteistamisjärjestelmä. Ja se on aina sanottava, että tämä ei ole rakennettu tuotteista, vaan tämä on raportointikehikko, raportointijärjestelmä, yhdenmukaista raportointia. Ja tämä ei ole myöskään semmoinen, että jos on joku palvelupaketti, että nyt niitä palveluita tuotetaan tämän palvelupaketin sisällä vain jollekin asiakasryhmälle, että tämä on vaan raportoidaan siihen palvelupakettiin ja asiakas saattaa olla vaikka 4 eri palvelupaketissa saada palveluita. Eli tämä täytyy erottaa siitä, kun me monesti mietitään hirveän tuotantolähteisesti, että missä se asiakas, missä se tuotantoyksikössä on, että tämä on palveluraportointin kehikko, ei tuotantojärjestelmän kehikko. Ja tämä ei ole tosiaan mikään palvelukatalogi, että tämä pakottaisi siihen, että nyt tämmöisiä palveluita pitää tuottaa. Tämä nyt on ne yhdenmukaiset palvelut. Sitähän on pitkään yritetty, että me määritellään jokainen palvelu, että no niin, lastenneuvolapalvelu, siihen kuuluu nyt yksi hoitaja ja terveydenhoitaja ja 2 lääkäriä ja näin. Sehän ei tule ikinä ongelmistumaan, eikä siinä ole välttämättä mitään järkeäkään, koska tuotantotapoja pitää olla erilaisia ja ne saa niin kuin elää ja näin. Ja se on se aina ollut se valitus siitä, että me ei voida vertailla 2 erilaista yksikköä, kun meillä on erilaisia asiakasryhmiä. Meillä on nyt keskittynyt tänne tämmöisiä haastavampia perheitä ja meillä on nyt täällä tämmöisiä perheitä. Siitä on niin kuin loputon keskustelu. Ja tässä pyritään päästä siitä eroon, että saadaan kuitenkin yhdenvertaisesti vertailtua niitä tietoja. Eli tämä ei ole millään tavalla hallintomalli tai tuotantomalli riippunut niin raportointimalli. No miksi palvelupaketit?
THL kerää tällä hetkellä sitä asiakastietoa ja sitä kertyy sinne koko ajan. Hilmojärjestelmät on erilaisia raportoita ja mitä kaikki kunnat tällä hetkellä tuottaa, mutta se euro ei kulje siinä mukana, joka menee sinne tilastokeskukseen, ja se on semmoinen ehkä yksi isoin haaste tässä ollut, että miten ne eurot seuraisi sitä asiakasta. Ja sitten toki niistä palvelukokonaisuuksista meille ei tullut tällä hetkellä mitään oikein kokonaiskäsitystä. Ja ne tiedot on hajallaan johtuen niistä lähdejärjestelmien erilaisuudeksista ja muuta, ja se semmoiset pelisäännöt, miten niitä raportoidaan ja siitä, että pyritty sitä kautta, että saadaan se primäärikirjaaminen sieltä hyväksi, niin saataisiin sitä kautta luotettavaa dataa. No, me tiedetään kaikki, että silloin kun me ollaan riippuvaisia hyvästä kirjaamisesta, niin sitä voidaan yrittää monta kymmentä vuotta ennen kuin se korjaantuu. Totta kai siihenkin pitää pyrkiä, mutta että päästäisiin nopeasti liikkeeseen, niin tarvitaan ehkä vähän korkeamman tason mittaamista raportointia. Eli palvelupaket pyrkii ylemmällä tasolla paketoimaan näitä asioita ja raportoimaan asioilla. Ja tämä on ensisijaisesti mietitty järjestäjän työkaluksi. Tuottajilla on omanlaisia työnkaluja ja valtion tasolla tarvitaan erilaisia. Tämä ei ole valtion osuusjärjestelmällä. Tällä perusteella valtio ei jaa rahaa, vaan maakunta tarkastelee palvelukokonaisuuksien kustannuksia ja asiakkaita. Ja sitten tämä auttaa siihen vertailutiedon. Eli kun me kehitetään toimintaa, niin se luotettava vertailutietohan on yksi keskeisimmistä ja nopeimmista tavoista saada herätteitä siitä, että onko meidän maakunnan alueella asiat niin kuin millä tavalla, jos ne on eri tavalla, niin sitten pyritään etsimään niihin syitä. No, hypätään suoraan sitten palvelupaketteihin. Tämmöiset palvelupaketit on nyt sitten viimeisen 2-3 vuoden aikana itse asiassa toista 1000 eri asiantuntijaa, että nämä ei toki ole Sitran tuottamia, vaan Sitran ja niin kuin näiden asiantuntijoiden THL. Hyvin, mä luulen, että täälläkin on joku, joka on ollut vaikuttamassa palvelupakettien sisältöön, miten nämä on muotoutunut. Mutta tässä ei tosiaan taustalla mitään ismiä, miksi nämä on tämmöiseksi muotoutunut. Mutta on haluttu tämmöiset mielekkäät asiakaskokonaisuudet. Sieltä löytyy nyt se lasten, nuorten, perheiden palvelupaketti. Se on selkeä, iso kokonaisuus, mikä on integroitunutta toimintaa. Siellä on hoitohoivapalvelupaketti, mikä on lähinnä vanhusten hoitoa. Mutta sitten siellä on näitä kohdennettuja palveluita, kuten suun terveydenhuolto, joka on ehkä toiminnallisestikaan niin integroidun muihin palveluihin, se on järkevää raportoida erikseen. Tuossa on vielä nuo kansalliset tukipalvelut mukana, mutta niitä ei ole viety eteenpäin ja siitä ei ole varmuutta, että tuleeko niitä. No, silloin kun pilotoitiin 2 vuotta sitten, tai oikeastaan vuosi sitten tuli tulokset, niin testittiin ensin, että saadaanko se koko sote-budjetti jaettua palvelupaketteihin. Ja se oli se ensimmäinen asia, eli palvelupaketit yhteenlaskettuna täytyy olla sen maakunnan sote-budjetti. Siellä ei voi jäädä 40% eroavaisuutta taas, että mihin nyt se 50 miljoonaa hävisi. Vaan se kaikki raha, mikä siinä on niin kuin hallinnon ja ostoihin ja kaikkiin, niin kaikki täytyy olla jaettuna sinne palvelupaketteihin. Eli tämä ideologia on sieltä ylhäältä päin. Meillä on yksi summa, mikä pitää jakaa sitten niille palvelupaketeille. Ja nyt kun näin tehtiin, niin siellä oli verrattu Siun sote ja Eksote, Etelä-Karjala ja Pohjois-Karjala, jotka on hallintorakentalta hyvin erilaisia ja tuotannolta hyvin erilaisia. Ja kun tällä samalla periaatteella kohdistettiin ne kustannukset ja asiakasmäärät, niin saatiin hoivahoitopalvelu asiakkaalle ja yli 75-vuotiaalle asukkaalle niin hyvin vertailukelpoiset eurosummat, mitä se maksaa. Tämä oli vain osoitus siitä, että tällä järjestelmällä saadaan kuvattua vertailukelpoisesti näitä euroja ja asiakasmääriä. No, tässä on yksi esimerkki nyt sitten, monet on jo tutustunutkin varmasti tähän lasten, nuorten, perheiden palvelupaketin rakenteeseen. Eli palvelupaketit on tämmöisiä hierarkkisia, on pakettitaso ensin, sen jälkeen tulee toimintotaso sen alapuolella olevassa hierarkiassa, joka on kuvaa vähän suuremmalla tasolla sen, niin kuin näitä alla olevia palveluita. Hyvä esimerkki, terveyttä, hyvinvointia edistävä toiminta. Siellä on äitiysneuvolan palvelu, lastenneuvolan palvelu, peresuunnittelu. Eli se kuvastaa sitä kokonaisuutta. Ja tämä palvelutaso on alin taso, mitä palvelupaketeilla pyritään kuvaamaan ja raportoimaan. Tällä hetkellä joka maakunnassa me ei edes päästä siihen tasolle, vaan päästään vain toimintotasolle raportoimaan, koska tietojärjestelmistä ei sitä tietoa saada vielä ulos. Mutta jatkossakin, kun meille toivottavasti tulee olemaan tietoa alta, että tieto koko ajan tämä paranee, tämä raportointi, niin me päästään sille palvelutasolle. Mutta sen alemmaksi me ei haluta määritellä sitä, että mitä sen palvelusisääntö pitäisi olla tai näin. Sillä ei ole mitään väliä palvelupakettien raportoinnin kannalta. Tuotantotapoja saa olla
paljon erilaisia, voi olla digitaalisesti hoidettuja juttuja ja vaikka kuinka paljon henkilöstöä. Se ei tavallaan palvelupakettiin ideologian puolesta kiinnosta, kuinka paljon siellä henkilöstöä taustalla, vaan ne asiakkaat, ketkä käyttää sitä palvelua sekä sitten ne euromäärät tässä kohdassa ja sitten niille kohdistuvat laatu- ja vaikutus. No, mennään suoraan tuloksiin. Monet on tämän datan nähnyt ja en tiedä, jos täällä on joku tämän maakunnan edustajakin, niin tietää ehkä luvut itsekin. Siinä on koko Eksoten sote kuvattuna. Ja tämä on se, niin kuin, ehkä se suurin juttu, siitä, makrokuva siitä, että mitä palvelupaketeista niin kuin ensin saadaan sitä tietoa ulos. Nyt kun me poliittista keskustelua muuta tällä hetkellä keskustellaan, niin me keskustellaan samassa suupalasessa suun terveydenhuollosta ja lääkekustannuksista. Ja kelle ei ole oikein semmoista niin kuin kokonaiskuvaa siitä, että miten nämä suhteutuu siinä sotessa toisiin. Kaikki tietää, että joku asia maksaa, se on varmasti kallista, mutta kuinka se asettautuu tässä kokonaisuudessa, niin ei ole kuvaa. Hyvä esimerkki on tietenkin paljon keskusteltu valinnanvapaus ja suoran valinnan palvelut, joka käytännössä tarkoittaa tätä vastaanottopalvelupakettia kokonaisuudessaan. Se on 8% siitä kustannuksesta. No, mun mielestä meidän pitäisi keskustella ehkä siitä 90% muusta kuin siitä 8%. Eli tavallaan se keskustelun mittasuhteet, mitä tällä hetkellä tästä koko sote-uudistuksesta keskustellaan, ne kohdistuu aika pieneen osaan siitä kokonaisuudistuksesta. Ja tämä on niinku ehkä se, mikä me toivotaan, että tässä vaiheessa palvelupaketti tuo niinku, esiin tähän keskusteluun, että pitää olla joku relevanssi sille keskustelun pohjalle. Tämän tasosta tietoahan tietenkin, jos mietitään maakuntavaltuustoja tulevaisuudessa ja poliittista ohjausta siitä, niin ei voida mennä kauhean nippelikohtaiseksi niin kuin substanssitiedoksi, vaan heillä täytyy olla se kokonaisnäkymä siinä ensin olemassa. No, puhuttu suun terveydenhuollon suoravalinnan palveluista. Meni niin tai näin, hoidettiin se niin kuin vähän kalliimmalla vai vähän halvemmalla, niin ei se sitä sotea ainakaan kustannuksesti pelasta tai sitten tuhoa. Mutta kun puhutaan siellä, että hei, nyt meidän pitäisi niin kuin säästää 5%, niin on aika eri asia säästää suun terveydenhuollon kustannuksesta 5% kuin sitten hoitopalveluiden kustannuksesta 5%. Eli puhutaan ihan niin kuin eri sfääreistä silloin. Ja tämä on se makrokuva, mitä palvelupaketti pystyy tuottamaan tällä tasolla. Totta kai se on ihan selvä asia, että täältä nyt näkee myös vihreistä ukkelista sitten asiakasmäärät, että missä on eniten asiakkaita, ne tietenkin eniten puhuttaa. Hyvä esimerkki täällä on myös sitten tämä vammaisten palvelu, että siellä on hyvin vähän asiakkaita, mutta kustannukset on aika isot. Ja tästä saadaan keskustelua, että mitkä on ne, mihin meillä tällä hetkellä palveluissa niin kuin sitoutuu kustannuksiin. Ehkä ne on semmoisia, mitä pitäisi katsoa luupin kanssa, että onko niillä asiakkailla hyvin. Tähän ei kerro vasta muuta kuin sitä satsausta. Me tarvitaan tähän rinnalle ne laatu ja vaikuttavuus. Mitä me saadaan tällä satsauksella vaikuttavuutta? Ilman sitä tämä on vähän niin kuin tyhjä tieto. No ei ihan tyhjä, mutta se, että me päästäisiin ohjaamisessa ja tiedolla johtamisessa eteenpäin, niin me ei yksin sillä eurotiedolla päästä eteenpäin. Tästä puuttuu Kelan tiedot vielä, mutta meillä nyt tämän kevään aikana tulee tiedot matkapalvelupaketista sekä lääkepalvelupaketin kokonaisuudesta. Ja tämä aina herättää yleisöä hieman ajattelemaan, että mikä on palvelupaketin kokonaiskustannus, mihin se asettuu tälle? Heittäkää joku. Meneekö se tänne 10. puolen väliin vai kärkikolmikkoon? Mikä teidän mutu on tästä? Jos otetaan sairaalalääkkeet, laitoksessa annetut lääkkeet, avohoidon lääkkeet, korvaukset ja näin kaikki. No se on hyvin liike, sitten kun vaativasta erikoissairaanhoidosta otetaan se lääkekustannus pois, niin se menee taistelemaan sinne vaativan erikoissairaanhoidon, eli kärkikolmikkoon. Se pelkkä lääkekustannus Etelä-Karjalan maakunnassa. Niin kyllä se nyt, sit kun keskustellaan asioista ja lääkkeet on yksi terapiamuoto ja näin, niin onhan se aika merkittävä kustannus euromäärä, mikä siihen sitoutuu ton maakunnankin asukkailla. No sitten matkakustannukset. Mä en siitä valitettavasti pysty antamaan vielä lukuja, mutta meillä on semmoinen ajatus, että sekään ei tule ihan tänne pohjalle jäämään. Eli miten paljon sotesta korvataan matkoja. Ja tämä tietenkin liittyy sitten siihen keskusteluun, kun me puhutaan keskittämisestä ja hajauttamisesta ja miten meidän kannattaa tuottaa palveluita haja-asutusalueella ja muualla, niin nyt kun saadaan se osa-optimointi pois sieltä, että ne kaikki näkyy ne kustannukset samassa paketissa, niin kun tällä hetkellä on pelattu, jos ei ole mun pussista pois, niin järjestetään tämä palvelu tälleen näin, niin sitten se menee jonkun muun pussista, niin se tulee samaan kehikkoon, jonka jälkeen me nähdään, että okei, kokonaiskustannuksesta tämä ei olekaan järkevää tehdä näin, vaan noin. Ja sitä tällä myös pyritään. No sitten kun paraututaan vähän syvemmälle sinne
mitä sieltä paketin sisältä saadaan perattua, niin tässä nyt on hoiva- ja hoitopalvelupaketin esimerkki. Porvoo, Siunsoto ja Eksote, nämä toki ei ole nyt ihan vertailukelpoisia sinänsä, mutta antaa niin kuin alueellisesti hieman vinkkiä siitä, että miten palvelut A järjestetty, mikä siellä menee niin kuin laitospainotteiseen hoitoon, mikä nyt on se keskimääräinen asukkaalle kohdistuva niin kuin per asukaskustannus siellä ja näin. Tämä ei vielä hirveästi avaa, ehkä sen kertoo, että Porvoossa ainakin per asukas niin kuin on kohtalaisen kallista toi vanhustenhoito, tai siihen on satsattu ton verran euroja, mitä sillä on saatu, niin sitä en tiedä vielä. Mutta tämä ehkä kertoo vähän enemmän euroista. Tässä on mielenterveys- ja päihdepalvelupaketit Kainuusta, Siunsotesta ja Eksotesta. Suunnilleen samaa mittaluokkaan mennään maakunnittain. Ja sitten alkaakin mielenkiintoista. Etelä-Karjalassa per aikuisasukas kustannukset on aika samanlaiset kuin Kainuussa. Mutta täällä sisällä nämä palkit on hyvin erilaiset. Täällä on hyvin, Etelä-Karjassa on hyvin perinteinen laitoshoito, eli nämä on laitoshoitoa tai asumispalvelun laitoshoito, ja toi on avohoitoa. Hyvin laitoshoitopainotteista mielenterveyspalvelut. Mutta tuolla on hyvin Kainuussa panostettu avohoitoon, ja suurin osa siitä kokonaiskustannuksista on avohoito. Nyt tietenkin ensimmäinen kysymys, että kumpi näistä on niin kuin tehokkaampi ja parempi tapa. Niin tähän me tarvitaan sitä laatua vaikuttavat. Mitä tällä satsauksella ja tällä palvelurakenteella me nyt saadaan vaikuttavuutta aikaan mielenterveyspäihdepalvelulla? Ja tähän rinnalle nyt on kehitetty sitten talven aikana ehdotus siitä, että mitä mittareita meillä pitäisi olla siellä, että me voitaisiin mitata sitten myös sitä tulosta, että mitä sillä satsauksella saadaan. No tämäkin on hyvä esimerkki. Pohjois-Karjala itse ainakin meille sanoi, että he tunnistaa tämän, että heillä on vähän kalliimpaa tästä, että he yrittää kehittää avohoitoa, mutta samalla ehkä se laitoshoitojen purkaminen ei ole onnistunut. Että he ymmärtää ja ehkä tunnisti jo sen, että meillä varmaan on kalliimpaa kuin muualla, koska he pyrkii vasta niin kuin purkamasta laitoshoitoa ja siirtämästä avohoitoa. Eli jo tämmöisiä asioita voi se itse maakunta, jos se tunnistaa ne ehkä ongelmia, niin sitten havaita sieltä. No sitten lapsien ja nuorten perheisiin, joka on tämän päivän agendalla, niin sama asia nyt. Tämä on semmoinen paketti, missä ei ole maakunnasta kaikkia kuntia. Esimerkiksi Varsinaisesta Suomesta puuttuu Turku. Mutta kyllähän se, mitä tietoa sitten näistä, kun saadaan maakuntaväristä vertailua, niin Kuopion edustajana niin joko voi ylpeillä tai sitten ihmetellä, että miksi meillä kustannukset on 2 kertaa suuremmat kuin nyt sitten Varsinais-Suomen niin kuin alueella. Tämä ei kerro sitä vielä, että onko asiat tehty oikein tai väärin vai onko se asiat hyvin tai huonosti. Tämä kertoo sen, mitä niihin lapsiin on satsattu rahaa. Per lapsiasukas. No, sen mä tiedän, että Varsinais-Suomesta tähän on valikoitunut semmoiset kunnat, jossa on asiat aika hyvin. Ne on panostanut tosi pitkään terveyttä ja hyvinvointien edistäviä niin kuin syrjäytymisasioihin jo vuosikausia. Että tietenkin toivoisi, että tämä syntyy siitä, että heillä se hyvinvoinnin terveyden edistämistoiminta on hyvin hyvällä mallilla. En mä toivo sitä, että se Kuopiossa olisi huonolla mallilla, mutta kun katsoo, että mistä se koostuu, käytännössä sijoituksesta perhelaitoshoidosta suuri kustannus, niin kyllä jotenkin tulee semmoinen ajatus, että sillä alueella saattaa olla haasteita ja kehittämis- ja satsauskohteita. Eli tämä antaa herätteitä, tämä ei anna vastauksia vielä siihen, mutta semmoisia herätteitä, että okei, me poiketaan nyt linjasta, mikä tämä syy on, mikä tämä peruste, ja sitten lähtee pureutumaan syvällisemmin sinne, että mitkä nämä syyt tähän, että meidän kustannukset on suuremmat. Okei, me ollaan satsattu enemmän, mutta meidän vaikuttavuus on paljon parempi, niin tämähän on hyvä juttu. Näin. No mitä sitten palvelupaketista me ajatus on nyt tuottaa, niin raportoinnin työkalu siihen tiedolla johtamiseen. Ja kun mietitään lapsibudjetointia, niin näkymä voisi lapsibudjetoinninkin osalta olla niin, että meillä on eri lastenpalvelupaketin palvelut tai toiminnot siellä. Me nähdään sieltä asiakasmäärät, kustannuskehitykset. Me voitaisiin laittaa siihen rinnalle käyrä myös jostain meidän valikoidusta niin vaikuttavuusmittarista tai laatumittareista, jotka myös kulkee siellä oma polkuaan, jolloin me voidaan nopeammin puuttua siihen, että hei, nyt tuolla koulupoissa ja paljon koulupoissaoloja, niin tuolla alueella niin kuin nyt se rupeaa nousemaan. No se ei kerro välttämättä siellä sitä, että niin kuin lapset voi huonosti, vaan sieltä tuleekin ilmoitus, että joo, nyt siellä todettiin homevaurio tuossa koulussa. Ja koska työterveysihmiset on jopa tämmöistä ajatelleet, että voisiko niistä jostain tämmöistä mittarista ennakoida asioita. Ja joku toinen mittari tai sama koulupoissaolo mittari totta kai sitten, että okei, tuolla alueella on paljon haasteita. Katsotaan sen väestöalue niin kuin rakennetta, niin minkä tyyppisiä ennaltaehkäiseviä palveluita. Meidän täytyy satsata nyt tolle alueelle lisää, että me saadaan toi käyrä laskuun.
No, tässä on ihan sama, mutta numeerisena arvoina sitten sitä. Lyhyesti vielä niistä laatu- ja vaikuttavuusmittareista, mitä me tarvitaan nyt noitten rinnalle. Eli tässä palvelupakettien mittarityössä me ollaan nimenomaan mietitty sen koko palvelujärjestelmän vaikuttavuutta ja laatua. Me ei ole lähdetty mittaamaan tai haluttukaan mittareita niin kuin tuottajien väliseen vertailuun, kuinka hyvin ne tuottaa palvelua tai kuinka tehokkaita ne on ja millä hinta ne tuottaa. Siitä ei ole niin kuin tavoiteltu, vaan sitä, että mikä se koko nyt tämän maakunnan, kun siellä on 1000 tuottajaa eri puolilla, niin sen järjestelmän vaikuttavuus on ja laatu. Eli se lentokorkeus on selvästi ylempänä. Ja se käyttäjä, tässä on mietitty ensisijaisesti se järjestäjä. Että se järjestäjä saa kokonaisnäkymään siihen, mikä se vaikuttavuus on. THL teki pohjatyötä silloin 1,5 vuotta sitten ja koosti olemassa olevista mittareistaan semmoisen kirjan, missä oli edelleen satoja ja satoja mittareita jäljellä, mitkä on tällä hetkellä tuotannossa. Ja sitten todettiin viime syksynä, että meidän täytyy vielä kirkastaa sitä ja miettiä, että mitkä niistä mittareista on nimenomaan järjestäjää kiinnostavia asioita ja onko siellä semmoisia mittareita, mitä sieltä puuttuu. Ja me koostettiin tämmöiset pienet asiantuntijaryhmät, jossa oli 2-5 asiantuntijaa, jotka pyrittiin olemaan niin kuin akateemisia tutkijoita kautta sitten sote-johtajia sillä substanssialueella. Eli haluttiin semmoisen niin kuin vähän laajempi alasta näkemystä siihen, mutta kuitenkin, että he miettisivät nimenomaan sen järjestäjien ja käyttäjien vinkkelistä sitä mittaritietoa, että mistä on oikeasti hyötyä, mistä he mielestä ei ole hyötyä. Ja prosessimittareita me ei hyväksytty, me ei haluttu tietää, miten se on tuotettu se asia, vaan mikä sen koko järjestelmän vaikuttavuusilaatu on. Mittareita ei voi olla hirvittävän paljon. Niitä väkisin tulee koko sotessa valtava määrä, koska erilaisia asioita ja lain vaatimia asioita joudutaan mittaamaan. Meillä on kustannusvaikuttavuustyöryhmä STM-VM alla, joka tekee niitä valtakunnallisia mittareita. Ja tämä palvelupakettien mittarisetti menee sen alle. Eli he päättää, se menee heille arvioitavaksi ja lyövät leimansa siihen, mihin lyövät. Ja nämä mittarit on hyvin pitkälti tietenkin samoja, mitä on siinä kustannusvaikuttavuustyöryhmän mittaristossa, koska osa mittarista nousee sinne heidänkin tarpeisiin tiedosta. Mutta aina kun me jotain mitataan, meidän täytyy ymmärtää, että se lähtee helposti muuttamaan sitä järjestelmää, ohjaamaan johonkin suuntaan. Sillä on sillä jo, että mitataan jotain asiaa, sillä on ohjaava vaikutusta. Ja tässä täytyy olla hyvin tarkkana, että mitä valitaan, ettei me oteta yhtä asiaa, joka lähtee korjaantumaan ja se koko muu jää huomiotta siitä. Ja se on hyvin tyypillistä, että jos me otetaan yksi sairausryhmä, minkä asiaa mitataan, ne muut sairaudet jää huomiotta sitten. No tässä on ehdotus pohja nyt sitten lasten nuorten perheiden palvelupaketin mittareiksi. Tätä itse puuttuu vielä, kun se oli niin iso niin, osa mittareista, mutta näitäkin on aika paljon edelleen. Ja semmoista kirkastamista ehkä saattaa olla, tarvitaan. Mutta täällä on semmoisia varmaan monelle tuttuja asioita vaikuttavuuspuolella. Neet, mittari, koulupoissaolot, masentuneiden osuus, mitkä tulee sieltä ihan kyselyistä ja siellä on lapsilomaketta ehdotettu ja sitten on noita ihan perinteisiä ylipainosten osuutta. Sitten on myös PROM-mittareita, elämänlaatu, toimintakykymittareita ehdotettu ja laadusta on erilaisia asioita. Ja nämä on pyritty tekemään niin, että ne jollain tavalla heijastelisi sitten sen toimintotason asioita, mitä täällä on. Tämä mittarisetti on nytten meidän niin kuin testausmaakunnilla käsiteltävänä, ja he vielä katsoo, että mikä heidän mielestä tässä on niin kuin järkevää, mikä ei. Kuvaavat, mitä tämä mittari mittaa ja mitä se ei mittaa. Me tiedetään, että saattaa joskus olla relevantti ottaa joku ihan spesifinen mittari. Esimerkiksi mistä on tehty tutkimustakin, raskauden aikainen ultraääniseula, kuinka hyvin se löytää synnynnäiset sydänviat. Se yksittäisenä asiana tuntuu, että miten järjestäjää saattaa tämmöinen asia kiinnostaa. Tämä on niin kuin ihan yksi lilliputti siellä asiassa, mutta se heijastelee ehkä sitä enemmänkin, että miten se seurantajärjestelmä sinne neuvolaan on rakentunut. Millä laadulla? Totta kai se mittaa tietenkin sitä ultraäänitoiminnankin laatua niin kuin suoraan, mutta se ei ole se itse tarkoitus, että löytääkö ne hyvin just ne sydänviat, vaan että halutaan sillä mitata sitä järjestelmän toimivuutta siitä. Ja myös sitten se, että kuinka hyvin se kerää asiakkaat sinne neuvolaseurantaan. Mutta näitä mittareita meillä on paljon vähemmän tämmöisiä spesifisiä, ellei ne ole erittäin hyvin perusteltuja sitten siihen.
Ja tota, sitten toivomme, että kun tämä mittariehdostus saadaan niin kuin siivottua semmoiseen muotoon, että sitä voitaisiin esitellä sitten sille kuvatyöryhmälle, mutta myös kaikille muillekin, kuka siihen haluaa tietenkin kommentoida ja ehdottaa, että hei, täältä puuttuu nyt tämä ja nyt en ymmärrä tätä, miksi tämmöistä niin kuin halutaan mitään tai näin. Tämä ei ole sinänsä mitään salatiedettä ja näin, mutta tässä ei ole päästy eteenpäin ilman, että tämä on ensin puristettu pienemmällä porukalla jonkinnäköinen ehdotus siitä, koska erilaiset tahot haluaa mitata erilaisia asioita ja me halutaan, että palvelupaketeissa meillä on hyvin, hyvin tiivis setti, mitä siihen tulisi sitten mukaan. No, palvelupakettityöstä, eli pilotointi oli 2015-2016, milloin testattiin koko palvelupakettijärjestelmä ja nyt tämän kevään aikana sitten meillä on 5 maakuntaa mukana tässä testausvaiheessa, jossa pyritään saamaan näiden maakuntien osalta se raportointi, tiekartta tehtyä. Eli me saadaan sieltä ne lähdejärjestelmät katsottua, kustannuspaikat, suorituspaikat, niiden vastaavuudet ja käytyy yhdessä se, että millä periaatteet, mitkin kustannukset ja niin kuin palvelut kohdistuu mihinkin palvelupaketteihin. Ja samalla käydään sitten näitä laatu- ja vaikuttavuusmittareita kahden maakunnan osalta syvällisemmin läpi sitten toukokuun loppuun mennessä. Raportti kirjoitetaan kesäkuun aikana, virallinen julkistustilaisuus, mitä ilmeisimmin on elokuussa, mutta ensimmäisiä tuloksia tulee varmaan niin hieman julkistettu jo kesän aikana sitten. No, mitä sitten tästä voi saada? Tätä aina kysytään sitten, että vaikka Sitra tätä työtä on niin kuin vienyt eteenpäin ja aloittanut tämän työn, niin viime kesänä kesäkuussa Rehula päätti, että tästä tulee tulevan maakunnan raportointi- ja seurantamalli. Ja sitä myötä sitten ministeri STM on asiaa mennyt eteenpäin ja tätä STMlle siirtyi niin puheenjohtajuus tämän vuoden alusta sitten. Ja Sitra on tässä mukana vielä tämän testausvaiheen ajan ja syksyn ajan ja tämän vuoden aikana ministeriöstä odotetaan, että tulee se ohjaus kopin otteesta, kuka sitä rupeaa jatkokehittämään ja ylläpitämään. Eli aina muistutan sitä, että Sitra on tämmöinen lähinnä hankkeiden aloittaja ja yhteyden kokoaja, että ei ole mikään pysyvä toimija kentällä. Näin. Mitä sitten lapsibudjetointiin tästä voisi saada hyötyä, niin ehkä se suuri keskustelu siellä maakunnassa ja maakuntavaltuustoon ja poliittisille päättäjille, jotka ei ole substanssiosaajia, niin he tarvitsevat sellaista kokonaiskuvaa ja näkemystä siitä palveluista. He tarvitsevat niistä palvelun käyttäjistä niihin kohdistuvista kustannuksista ja sitten, että mitä sillä on saatu aikaa. Ehkä tämä auttaa sitten hahmottamaan, kun lasten, nuorten, perheiden palvelut löytyy sieltä jostain kohdasta. Se on aika iso potti, niin se ei ole semmoinen, sillä on aika iso ääni pitäisi olla myös siellä. Ja tavallaan nyt kun lasten, nuorten, perheiden puolesta halutaan puhua, niin ehkä mä nostaisin sen, että tämä on jo nyt iso potti, mutta mitkä sen heijastevaikutukset tulevaisuuteen, niihin muidenkin kustannuksiin ja näin, niin saattaa olla niin kuin moninkertainen. Että välttämättä se ei ole se ensimmäinen kohta, mistä halutaan niin kuin lähteä säästämään sitten, tai että siellä olisi niin kuin tiristämistä pois. Ja näin lastenlääkärin tietysti aina on hyvin biased sanomaan tästä asiasta, että siellä, se ei ole paikka, mistä voi säästää, mutta asioita tietenkin täytyy tehdä monella tavalla ja tämä ei ole ainoa väline, mitä maakunta tarvitsee budjetointiin ja muuhun, mutta tämä on yksi semmoinen väline, millä saadaan hahmotettua sitä kokonaisuutta, mikä muuten on hyvin mammuttivainen ja tässä himmelijärjestelmässä, rahoitusjärjestelmässä, niin se, mun mielestä tietynlaista yksinkertaistamista tarvitaan asioihin. Mutta mä vastaan mielelläni kysymyksiin palvelupakesteista ja mittarityöstä liittyen, jos on, ja kiitos tästä. Kiitos. Ja nyt olisi tosiaan mahdollisuus sitten keskustella, kysyä ja kommentoida. Kiitos. Jari Pekuri Kanta-Hämeestä. Totesit tuossa äsken, että palvelupaketista tulee raportointi- ja seurantamalli maakuntiin. Onko nyt jotain sellaista, että on itse asiassa Kanta-Hämeestä, niin mitä meidän kannattaisi omassa indikaattorityössämme esimerkiksi ottaa huomioon suhteessa näihin palvelupaketteihin ja niiden lanseeraamiseen? No, mittarityön suhteen ei tarvitse olla silleen niin kuin kauhean murheissaan. Mä tiedän, että joka maakunnassa on omanlaisia indikaattoria ja mittaripohdintoja, ja mä luulen, että ne on, sit kun näitä listoja rupeaa käymään, niin ne löytyy sieltä suurin osa. Et ne on aika yhteneviä kuitenkin, mutta ehkä sen raportoinnin ja sitten tämän budjetointiasian suhteen, niin tässä toivotaan, että loppujen maakuntien kanssa päästään tämän vuoden aikana heti kesän jälkeen niin kuin etenemään. Ja koska tavoite on ollut tai linjattu näin
että ensi vuoden keväällä pitäisi kaikki maakunnat pystyä raportoimaan ainakin kertaalleen palvelupakettien kautta, että saada se kokonaisnäkemys, jotta 2019 olisi jotain. Sinänsä siihen ensimmäisen budjettitekoon, niin tämä ei ole suoraan tietenkään, niin budjettilaskentaa joudutaan tekemään ihan perinteisiinkin menetelmiin, henkilöstökustannukset ja muut ja tämmöiset näin, mutta tämä antaa kokonaiskuvaa sille budjettilaskennalle, että minkälaisia palveluita on. Ja varsinkin sitten tietysti valinnanvapaus, mikä tulee, niin tämä auttaa myös siihen sitten, että voidaan hahmottaa, että minkälaisia euromääriä sinne sitoutuu sitten. Jos mä voin jatkaa vielä, niin tämä on siis sähköisellä alustalla oleva toiminto, niin miten tämän integroitavuus nyt sitten muihin tietojärjestelmiin, mitä maakunnissa on käytettävissä, niin toimii? Tämä ei ole sähköinen järjestelmä vielä, eli se on tavoitetila vasta. Ja tämä on käytännössä niin kuin laskentamalli, raportointimalli. Ja tällä hetkellä niin tähän menee käsin poimintana, jos me nykyjärjestelmistä yritetään tätä tuottaa. Niin silloinhan me ei voida sitä laskea osavuosikatsauksittain tai joka kuukausi sitä, se on liian mittava työ. Mutta nyt kun tietoalastyö on mennyt tosi vauhdilla onneksi eteenpäin, niin sen jälkeenhän me saadaan sinne automatisoitua raportointia. Etelä-Karjala tietysti on niin kuin tässä edelläkävijä ollut monella tavalla, koska heillä on integroitu tietojärjestelmää, niin he pystyvät jo automaattisesti tuottamaan sitä. Eli se, että millä apuvälineellä palvelupakettiraportointia tehdään, niin sitä ei ole mitenkään rajoitettu, kunhan se toimii, se laskenta samoin periaattein. Eli mitään yhtenäistä ja pakottavaa, koska meillä on näitä lähdejärjestelmiä niin valtavasti ja raportointityökalujakin valtavasti, ei ole haluttu edes rajoittaa. Että sitä voi tehdä millä tahansa ja mikä on sitten siellä alueella olevat tietojärjestelmät jo, niin sinne se pystytään rakentamaan sen päälle. Joo, Hakolakati Keski-Pohjanmaalta LAPE-hankkeesta. Mikä on tilanne sitten kunnallisen palvelupaketin kanssa, koska olisi aika olennista maakunnallisesti saada myös nämä kunnalliset palvelupaketit tähän rinnalle tarkasteluun? No, erittäin hyvä puheenvuoro. Ja tietysti tämä on semmoinen, mikä niin kuin Sitran puolesta me nähdään se just samalla tavalla, että ehkä nekin voisi tuohon palvelupakettiin runkoon tai raportointikehikkotyyppiseen niin kuin raportoida, koska silloin se olisi helpompi vertailla niitä, kun se on samalla ideologialla rakennettu. Ja tästä on puhuttu erityisesti, että huolestuttaa tämä terveyden ja hyvinvointia edistävä toiminta, mihin tulee nyt se rajapinta. Että miten me saataisiin se työ näkyviin ja rakennettu ehkä sen paketin kautta se semmoiseksi näkyväksi, että voidaan sinne rakentaa tulevaisuudessa niitä insentiivejä kunnille, panostaa siihen ja ehkä jotain rahoitusjärjestelmä on vaikea sanoa, kun ei semmoisia ole vielä puhuttu ääneen eikä miten, mutta kyllähän se monesti menee käsikädessä, että on joku into panostaa siihen, niin siitä pitää saada jotain. Ja kyllä tämä ajatus on siitä on käyty alustavia keskusteluja, että opetustoimen ja muiden toimien kanssa, että sitä palvelupakettiraportointia sinnekin rakentaisi. Mä luulen, että tässä lähi kahden kuukauden aikana jonkinnäköistä ehdotusta, josta maakunnasta saattaa tulla, mutta me ei sitä olla nyt tällä hetkellä tuottamassa just nyt ulos. Mutta toivomus on, että semmoinenkin tulisi. Heippa, mä oon Forsseli Martta THL:n tietopalvelut osastolta ja mä tässä aikaisemmin puhuin paljolti samat asiat vähän ympäri, tai paljon ympäripyöreämmin, jos näin sanotaan. Sanoin, että sote ratkaisee ja tarvii tietoa. Mun mielestä tämä ikään kuin rahapuoli ja kustannusten seuranta palvelupakettiasia on varmasti tosi hyvä ja tosi tarpeen. Niistä, ja ne vaikutusmittarit ja sekin puoli, kuten kaikki tässä salissa tiedetään, on tosi tärkeä, mutta vielä paljon hankalampi. Kyllä. Ja tuossa kun oli toi lasten ja nuorten vilautit listaa, niin siinä oli esimerkiksi sellainen kuin koulupoissaolot. Niin koulupoissaolothan on esimerkki, että se kunta sen ehkä jotenkin sieltä niistä lähdejärjestelmistään saa, mutta mehän ei saada sitä valtakunnallisesti tai alueellisesti. Ne eivät ole yhteen sopivia leikopalikoita. Niin osaatko arvioida, kuinka paljon siellä on sellaisia tietoja, jotka ikään kuin ei ole tällä hetkellä yhdenmukaisia? Siellä on hyvin keskeisiä tietoja, jotka on pakko saada, jos me vaikuttavuutta halutaan tulevaisuudessa. Yksi on työkyvyttömyydet ja tämmöiset asiat, mitkä on pakko saada sieltä. Jos me halutaan
kuntoutuksen vaikuttavuutta ja muuta, niin jos me ei tiedetä sitä lopputulosta eikä saada mitata sitä lopputulosta, niin ei sillä ole niin kuin mitään etua. Että tavallaan, mutta se, että se tuon koulupoissaolojen osalta meillä on jo pilotti Siunsotessa menossa, ja siinä ei ollut mitään tietosuojalainsäädännöllisiä esteitä lainkaan, koska me ei oteta sieltä hetutasosta tietoa ulos, vaan saadaan koostetietoa koulukohtaisesti, mikä ei ollut mikään ongelma. Ja me saadaan sieltä nyt raportit tuotettua. Se, kuka sen kopin ottaa maakunnassa ja mihin ne tiedot niin kuin tuotetaan tulevaisuudessa, mitä tulee THL, kuka sen kerää, siihen mulla ei ole mitään mielipidettä kantaa. Tämä on niin kuin vellova keskustelu, missä varmasti THL te olette paremmin tietäviä siitä, että mikä se keskustelu tällä hetkellä on, että kuka on se kopinottaja ja mihin ne tiedot kerätään ja näin. Mutta se oleellista on se, että meidän täytyy sille maakunnan saada sitä omaa dataa sinne, ne eurot linkitettynä, niin joka tapauksessa omaan käyttöön. Se, mitä tarvitaan valtakunnallisen käyttöön, meillä on erilaisia tiedon tarpeita, niin sitten samasta tiedostahan se syntyy ja näin. Mutta niitä on meidänkin tuolla asiantuntijoiden esittämissä mittareissa jonkin verran. En mä osaa ehkä joka 10. mittari on semmoinen, joka oli, ei synny sote-tiedosta, vaan muista tietojärjestelmistä. Joo, Maria-Kaisa Aula, LAPE-ohjausryhmästä ja LAPE-tiimistä. Jotenkin minusta tuntuu, että tämä, aikaisemmin aamupäivällä puhuttiin niistä hyvinvointi-indikaattorista ja siitä kuntien ja maakuntien niin kuin hyvinvointiraporteista. Ja siitä, että sehän on sitä järjestäjän tietoa, mitä tässä puhutaan. Että mitä se maakunta niin kuin lupaa tekevänsä ja sitten se, että mitä se sitten on saanut aikaan, että miten se on vaikuttanut siinä väestön ja vaikka lasten hyvinvoinnissa. Niin se on tavallaan niin kuin yksi mylly, mikä pyörii siellä THL:ssä, että mitkä ne on ne ydinindikaattorit. Mutta sitten niin kuin tämä Sitran palvelupaketteihin kiinnittyvä laatu- ja vaikuttavuustieto, tämä on jollakin tavalla niin kuin aika lailla sukua niille sille hyvinvointiraportointitiedolle. Että jotenkin tuntuu, että nyt pitäisi kyllä nämä asiat saada keskustelemaan keskenään, että eikö se pitäisi se maakunnan, eli järjestäjän se, ne raportit niin kuin sisältää sitä kustannus- ja vaikuttavuustietoa, ja niillä pitäisi olla joku semmoinen yhteinen näkemys sen kanssa, että mikä tavallaan on se hyvinvointi, vaikkapa se lasten hyvinvointinäkemys, joka on niiden mittareiden valinnan taustalla. Ja mä tässä niin kun, tavallaan vähän niin kuin hälytyskellot soi, että jos siitä sinun kalvosta ei nimittäin saanut mitään selvää, kun okay, se oli niin pientä pränttiä, että jos se hyvinvointikäsitys niin kun rakennetaan hyvin paljon niin kuin sote-perustaisesti, niin sitä tulee oikeasti niin kuin pahoinvointijuttu. Ja sitten kun me tiedetään, että niihin koulupoissaoloihin vaikuttamiseen se, että mitä siellä koulussa tehdään, mitä tehdään vanhempien kanssa, niin se on niin kuin aika iso juttu. Niin mikä on tavallaan sen maakunnan järjestäjän mahdollisuus vaikuttaa siihen koulupoissaolojen määrään? Niin on mielenkiintoinen kysymys. Niin että jotenkin tuntuu, että jotkut johtoporukat pitäisi nyt saada keskustelemaan keskenään, ettei tulisi niin kuin kovin paljon niin kuin semmoista tuplaraportointiaineistoa. Mä voin vastata, tuo on erittäin hyvä kommentti ja sama huolihan tässä on koko ajan, kun vauhdilla eri puolilla erilaisissa työryhmissä tehdään, niin tämä on siis kustannusvaikuttavuus työryhmän alaista työtä, jossa on esimerkiksi Päivi Hämäläinen THL:stä vetää sitä ja tämä on nyt, me ollaan mietitty suoraan sanoen pelkästään palvelupakettien kohtaisia mittareita. Ja nämä on osittain varmasti hyvin samoja, mitä on moniin muihin. Ja näähän täytyy ehdottomasti integroida. Ei mitään järkeä. On ihan päätöntä, että olisi erillisiä jotain. Ja niitä, mitä tullaan vaatimaan tuotantoon, niin ne on todellakin ne, mitkä sitten palvelee kaikkia tarkoituksia. Mutta sitten kun me katsotaan, että mitä nyt palvelupaketti vinkkelistä, koska tämä on ollut hyvin omanlainen näkemys, että tämä ei aukea ensimmäisen yhden luennon aikana, että miten palvelupaketit toimii, miten se ideologia menee, koska se on sen järjestäjän ja se ideologia on meillä monesti sillä tuotannossa. Niin tämä on meidän näkemys tai meidän asiantuntijoiden näkemys siitä, että nyt
tähän tietotarpeeseen soveltuisi nämä mittarit parhaiten, mutta tämä ei ole missään nimessä määräys, kun nämä on ehdotuksia, jotka on, näin samat mittarit löytyy sieltä muualtakin, ja me on puhuttu just hyvinvointikertomuksesta muusta, että totta kai se on sitä samaa tietoa, mitä täytyy sinne rakentaa, ja näin, mutta me ei olla se taho tietenkään, mikä sitä niin kuin tekee ja tuottaa, koska siellä on niin toiset asiantuntijat, paremmat asiantuntijat koostamaan sen tiedon. Et me ollaan tuotettu yksi palanen tästä nyt tähän kokonaisuuteen, ja se kuvatyöryhmä on se, joka sitten vetää ne yhteen. Joo, Tarjassa tuli Kukkonen Mannerin lastensuojeluliitosta. Hei, ja oikeastaan tuohon Maria-Kaisan kommenttiin, että mä tässä kuuntelin sillä korvalla, jos ajatellaan, että tässä kulkee tämä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma tässä rinnalla. Ja tavallaan siinähän niin kuin, tavallaan työstetään lapsiperheiden palveluita tämmöiseksi perhekeskustoimintamalliksi, jossa sitten samalla on mukana myös nämä edistävät toiminnat ja järjestöt ja seurakunnat on siinä hyvin keskeisessä roolissa. Ja ehkä minullakin hiukan huoli tuli tästä, kun mä katson, että tässähän ei oikeastaan oteta kantaa niihin ennaltaehkäiseviin toimintoihin ja myös niihin edistäviin. Ja millä tavalla nämä kaksi asiaa niin kun keskustelee, miten LAPE-ohjelma, sote, koska kuitenkin tavallaan tämä perhekeskustoimintamallinhan olisi tarkoitus juuri luoda se rakenne sinne soteen. Ja siinä mielessä, niin kun, että miten nämä tulee keskustelemaan, mutta oli kiva kuulla, että sitä pohditaan ja tämä ei ole vielä niin kun lopullinen sinetti. Mm. Tässä on nyt kysymys, täytyy muistaa koko ajan raportointikehikosta, ja tämä lähtee siitä, mitkä on maakunnan vastuulla olevat toiminnot. Meidän täytyy raportoida maakunnan vastuulla olevat niin kuin kustannukset sillä tavalla, että me hahmotetaan, mutta se samaan aikaan ymmärtää, että nyt kun tähän tulee näitä rajapintoja, niin meidän täytyy nähdä ne kokonaiskustannukset, meidän täytyy saada ne myös ne kuntaan jäävät ja ne sinne näkyviin, että me pystyttäisiin hallitsemaan sitä kokonaisuutta. Mutta se, että me ei voida sitä tähän ottaa nyt suoraan raportointiin, koska tämä on niin maakunnan sote-budjettiin tarkoitettu raportointikehikko. Ja tämä on hyvin, hyvin konkreettinen niin kuin pointti siitä, että tämä ei palvele kaikkia käyttötarkoituksia. Täältä saadaan asioita, voidaan ottaa se lapsi, nuoret, perheet, kun se on nyt katsottu kertaalle, että me saadaan koko se sote-tieto sieltä ulos, ne euromäärät ja asiakasmäärät sieltä tähän. Ja sitten jos me saataisiin se hyvinvointi ja terveyttä ehkäisevä toiminta sieltä siihen mukaan rinnalle, niin nähdään se kokonaispotti. Ja toi on hyvä toi kolmas sektori ja niin kuin seurakunnat ja muut, niin samalla tavalla se siinä samassa keskustelussa, mitä me ollaan pohdittu, niin ehdottomasti ne, niiden tekemä työ jää näkymättömiin, ellei sitä sitten tuoda siihen. Mutta se on enemmän sitten taas se on toimintaa kyllä, ja tässä tämä on totta kai lähtenyt raha edellä raportointiin nyt tässä vaiheessa, kun meillä kellään ei ole mitään kokonaiskäsitystä maakunnan niiden rahojen jakosta. Joo, no mä varmaan jatkan vähän niin kuin samaa keskustelua. Mäkin ajattelen niin, että kun aamupäivällä juteltiin siitä, että se lähtökohta on niin kuin lasten oikeuksissa, että toteutuuko ne, ja se kysymys niin kuin sieltä sitten niin kuin on johdateltu niiden indikaattoreiden kautta, että jos ajatellaan, että esimerkiksi lasten oikeus osallisuuteen, niin sitten ikään kuin jos lähtee siitä ja sitten miettii, että mikä on ratkaisu siihen, niin se ratkaisu voi olla palvelu, mutta se voi olla myös joku muu asia, että se voi olla just niin kuin tässä on puhuttu sillä tavalla, että miten esimerkiksi sitä perhettä tuetaan niin, että perhe voimaantuu niin, että se ei tarvitse sitä palvelua. Ja sellainen niin kuin huoli siitä, että jos tavallaan se vastaus aina on palvelu, niin silloin siitä jää pois niin kuin tämä, että nämä varmaan pystyy toimimaan vierekkäin, mutta ihan niin kuin Maria-Kaisa tuossa sanoi, niin pitäisi miettiä, niin kuin, että mikä on niiden suhde sillä tavalla, että se lähtökohta pitäisi olla siinä, että miten ne lasten oikeudet toteutuu, ja sitten siitä lähtee etsimään niitä oikeita ratkaisuja. Ja sitten ehkä vielä sellainen, että sekin, että kuka tuottaa, tai että se on niin kuin palvelu, niin sekään ei vielä kerro niin kuin kaikkea, vaan se, että mitä se interventio itsessään on, mitä siinä tehdään ja johtaako se oikeaan tulokseen. Eli että ne palikat pitää niin kuin nyt saada niin kuin oikeaan järjestykseen, että LAPE ja SOTE keskustelisi tässä keskenään. Tämä on tosi hyvä, kun tämä nousee esiin, koska tämä on nyt just sitä keskustelua, mikä joka kerta nousee esiin, ja palvelupaketit ei ole
tuotteistamisväline. Se ei määrittele, mitä palveluita pitää tuottaa, miten niitä pitää tuottaa ja näin. Että nämä ei ole mitenkään päällekkäisiä. Tai toisaalta tämä on vähän niin kuin eri asia. Että palvelupaketit on raportointia varten, mihin, missä on asiakkaat, missä on eurot ja mitä niihin, jos joku tarvitsee niitä palveluita, niin mitä niihin kohdistuvat asiat mittaamiset. Me tiedetään, että yksi mittari, niin se ei johdu yhdestä asiasta. Tämä ei ole niin mustavalkoista, että nyt kun tota muutetaan, niin tämä paranee. Koulupoissaolot ehkä paras esimerkki, että se on niin monisyinen asia, että se kertoo vaan sen, että asiat ei välttämättä ole hyvin. Se on siinä mielessä hyvä, mutta se ei kerro syytä, että miksi. Ja se on, niitä herätteitä tarvitaan sille maakunnalle, mutta myös sille kunnalle erilaiset asiat. Ja ne semmoiset mittarit on hyviä, jotka antaa herätteitä muuttuessaan, jos ne antaa negatiivisen signaalin, että nyt täytyy puuttua. Mutta se palvelupaketti ei pyrikään antamaan vastauksia siihen, miten sitä pitäisi tuottaa ja näin. Nyt kun lastenlääkärinä ja sitten kollegat osallistuu LAPE-hankkeisiin ja muihin ja jonkin verran niissäkin niin kuin kuullut, niin tavallaan LAPE-hankkeen koko ideologia on hyvin toisenlainen, mikä mun mielestä on juuri sitä oikeaa työtä, miten pitää lähteä rakentamaan sitä palvelua ja sitä palvelukokonaisuutta lapsille, nuorille, perheille. Ja tämä on toisesta kannalta niin kuin aika eurolähtöinen, että mitä se meillä on maksanut tämmöiset palvelut. Ja tämä ei ehdotakaan, että miten niitä pitäisi tehdä tai tuottaa, vaan tuotettiin ne miten tahansa, niin sitten me raportoidaan tätä kautta se, että mitä se maksaa. Tämä ei ehkä ihan heti aukea, mutta tosiaan, että mitenkään niin vastakohtaisista asioista tai toisiaan poissulkevista asioista ei missään nimessä ole kysymys. Joo, mä oon nyt kolmannen vai neljännen kerran kuuntelin tätä samaa asiaa edelleen. Mulla on niinku se sama positiivinen fiilis tähän koko palvelupaketointiin, että se toisi juuri sitä kustannustietoisuutta ja sitä, että mitä, siellä oli hyvä esimerkki nyt sitten sulla, että joissain kohtaa oli oliko se nyt vammaispalvelus vai missä se oli niin on niin kuin yksi henkilö ja monta kustannusta siinä. Tätähän me tarvittaisi niin kuin kokonaistietona. Nyt kun mä kuuntelen sua, niin mulla on tullut pettymys, koska mä oon koko aika ajatellut niin nyt viimeisten keskustelujen jälkeen, mitä Sitran kanssa on käyty, että tässä nyt lähdettäisiin ihan oikeasti myös sitten näitä kuntapalveluja tekemään niiden maakuntien osalta, joissa meillä on yhteistä, niin kuin, että jossa on teidän palvelupaketointia ja sitten kun Lapelle sattuu olemaan nyt sitten 18 plus 1 maakuntaa, niin joku täytyy osua. Ja tämä ymmärrys mulla on tähän asti ollut, että nyt tehtäisiin niin kuin yhdessä tämän systeemin kautta palvelupaketoinnin nimellä, mutta lähinnä sitä juuri sitä kustannustietoisuutta. En mä ainakaan ole edes odottanut, että te tuutte kertoa meille nyt yhtäkkiä, että kuinka nämä palvelut pitäisi järjestää. Vaan se, että mitä me saadaan milläkin rahalla ja sitä todellista kustannustietoisuutta. Niin tätäkö nyt ei siis sitten synny? Eikö tätä yhteistyötä nyt tehdä niissä maakunnissa, joissa te toimitte, niin tämän LAPEn kanssa? Tehdään, joo. Mä sanon ehkä pikkusen vähän liian negatiivisesti sen kommentin. Meillä on Oulu tai Pohjois-Pohjanmaa on nyt hankkeeseen tullut mukaan, missä on erityiskohtana katsoa lapsi, nuorten perheen palvelupaketti sekä kuntien paketoida. He tulevat esittämään, että millä tavalla sen kokonaisuuden saa näkyviin. Että he on tuottamassa ehdotusmalli. Mutta mä ehkä viittasin siihen, että mä en pysty ihan kaikkea avaamaan, aina syitä on erilaisia, mutta kun tässä on ollut sitä sote-raportoinnin palvelupaketissa, me ei olla voitu siihen nyt heti sekoittaa sitä kuntaa mukaan, että me on jouduttu pitämään tämä niin kuin, että me saadaan tämä maaliin niin sanotusti tehtyä omasta puolestamme, niin rajaamaan se siihen soteen, mihin se on primäärisesti tarkoitettu, mutta meillä on siinä hankkeessa nyt tosiaan Pohjois-Pohjanmaalta tulosta tässä, ja itse asiassa oliko näin, että Kuopio myös funtsitetaan, mutta erityisesti Pohjois-Pohjanmaa. Että kyllä, meillä on tulossa, ja tämä on meidän toive ja tavoite, ja ajatellaan, että se on totta kai järkevää, että saataisiin samanlainen raportointikehukko, mutta meillä ei sitä vielä ole olemassa mulle mitään esittää siitä vielä. Mutta joo, aikaisemmat puheet on edelleen, niin mitä ollaan Suki kanssa puhuttu, niin kyllä ihan hyvin pitää paikkansa, ja tavoitetila on siellä, mutta vielä ei olla päästy etenemään. No tämä on siis hyvä, että me päästäisiin siinä asiassa eteenpäin. Kyllä. Mutta tässä toivottavasti meillä on raportoitavaa sitten tässä kesän aikana siitä, että miltä se näyttäytyy ja onko se realistinen, koska se nyt on ensi testaus, että toimiiko se. Ja sitten sen jälkeen täytyy miettiä sitten kaikkien, niin kuin mä luulen, että tämä on aika hyvä foorumi, tämä LAPE-hanke kokonaisuudessa miettiä sitä, että toimiiko se siihen käyttötarkoitukseen.
Raija Harjukivinen ja tuolta Keski-Suomesta Lape-hankkeesta. Mä mietin sitä, että kun sä sanoit tuossa jossain vaiheessa, että toimii myös niin kuin päätöksenteon tukena. Ja nyt sitten kun tässä isossa paketissa on hirveän monta niin kuin tällaista palikkaa, joita sitten nämä päättäjät rupeaa miettimään, niin eikö tässä ole nyt semmoinen pelko sitten, että kun päättäjä katsoo, että tässä on se kustannusrakenne, tällä leikkikentällä me nyt leikitään, että täältä leikataan tai täältä ei, jos niin kuin päättäjä katsoo vaan sitä. Ja sitten kun tässä ei ole ohessa sitä kunnan tekemää hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, että päättäjä ei näe sitä siinä mukana, niin eikö siinä synny sitten helposti, ja varsinkin kun tämä menee nyt niin kuin tämä niin kuin etunenässä, ja sitten kehitys ehkä koskettaa sitten kuntia jossain vaiheessa, niin syntyykö tässä nyt sitten semmoista päätöksenteon kulttuuria, jossa niin kuin mennään vaan tämmöisen tietyn kehikon mukaan, eikä huomioida sitten sitä vaikutusta, mikä sillä ennaltaehkäisevällä työllä olisi sitten niihin kustannuksiin, mitä siellä maakunta sitten joutuu hallinnoimaan. Tämä on tätä samaa keskustelua, että me ollaan täysin samaa mieltä tästä asiasta, että jos sitä ei raportoida, niin näin nimenomaan käy. Se on uhkakuva. Ja se on mun mielestä täysin realistinen uhkakuva. Että se täytyy tuoda näkyviin se kuntiin jäävä terveyden hyvinvoinnin edistävä työ. Siinä on niin valtavat erot kunnittain ja aluettain. Mutta myös sitten sille, että mikä kolmannen sektorin rooli sillä alueella kirkon panostama rooli siihen edistävään työhön on. Siinäkin on vähän epäoikeudenmukaista, jos me katsotaan vain kunnan satsauksia, koska semmoisessa kunnassa, missä sattuu kolmas sektori tai sitten kirkko panostamaan hirvittävän summan siihen asiaan, niin se näyttäytyy vähän eri valossa sitten, mitä näet. Se täytyy olla se kokonaissatsaukset. Ja tämä on semmoinen... Se on itsestäänselvyys, että niin pitäisi mun mielestä tehdä. Ja se on meidän tavoitetila ollut, mutta se ei ollutkaan niin yksinkertaista ratkaista, miten, niin kun tässä on niin monta toimia ja miten me kohdennetaan nyt tässä kunnassa satsatut euromäärät, kun tässähän puhutaan aika pitkälti euroista, että mitä se satsaukset on sille puolelle ollut ja mitä nyt tulee sote-puolen kustannuksista, mikä se koko potti yhdessä on. Mutta jollain tavalla se pitää tuoda sinne rinnalle, varsinkin lapsen nuorten perheiden budjetoinnissa ja miettiä sitä kokonaismallia. Ja tämä on hirveän hyvä, että tämmöinen Lape-hanke on, koska että tämän kauttahan tämä vielä tulee, että se on, mekin puhutaan sen puolesta, mutta yksin meidän ääni, me olemme vain yksi toimija tässä kentällä, niin se ei riitä, vaan että tuotte sen huolen esiin, että se pitää raportoida siihen rinnalle. Eli Niina Halmi ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Pitäisin ihan äärettömän tärkeänä sitä, eli komppaan näitä puheenvuoroja, mitkä täältä tuli, eli että tästä paketoinnissa niin saataisiin jotenkin niin kuin eroteltua ne kustannukset, mitkä todella kohdentuu sitten sinne edistävään ja ehkäisevään toimintaan ja mitkä sitten sinne korjaavaan toimintaan. Ja toivottavasti tähän nyt löytyy hyvät ratkaisut ja hyvät työkalut niin, että sinne päästään myös sitten kuntatasolla. Mutta ehkä pieni huoli liittyy nyt sitten niin kuin koko tähän niin kuin palvelupaketoinnin kysymykseen ja miten tämä on nyt sitten, niin kuin, koska lasten, nuorten, perheiden palveluita ja palvelukokonaisuutta nyt uudistetaan vahvasti myös osana tätä Lape-hanketta. Ja ainakin äkkiseltään tuossa kun katsoin, niin ehkä siinä palvelupaketoinnin osalla oli joitakin semmoisia kohtia, että siellä on esimerkiksi kouluterveydenhuolto ja opiskeluhuolto erotettu toisistaan, että opiskeluhuoltohan on, että mitä menee näiden eri kokonaisuuksien alle, mitä seurataan ja tavallaan myös, että onko sieltä sitten mahdollista erottaa esimerkiksi näiden alle kouluikäisten lasten palveluja, jotka auttaisivat sitten niin kuin esimerkiksi seuraamaan sitä vaikuttavuutta, mitä nyt sitten panostamalla tähän perhekeskuskehitystyöhön, niin olisi mahdollista. Ja toinen sitten ehkä kysymys siihen, että komppaan tuota, mitä Maria-Kaisa oikeastaan omassa kommentissaan aloitti, että ehkä tämän mittarityön kehittämisen suhteen, että nythän se on hyvin pitkälle ihan luonnollisista syistä ehkä pohjautunut siihen olemassa olevan tiedon käyttöön. Mutta nyt kun tätä tietopohjaa ollaan laajentamassa ja toivottavasti saadaan jatkossa myös sitten rekistereistä, asiakastietojärjestelmistä ja muistakin indikaattoreita, että toivoisin, että sitä ei tässä vaiheessa ehkä ihan vielä niin kuin kiveen hakattaisi, että sitä olisi mahdollisuus ottaa myös huomioon nämä uudistuva meidän tietopohja ja ehkä myös sitä yhteistyötä niin kuin se, että mitkä on ne ydinasiat ja mitkä olisi sitten sitä laatua ja vaikuttavuutta kuvaavat mittarit ja indikaattorit. Että työ on kyllä toki haasteellista, mutta että niin kuin, tätä olisi hyvä ehkä laajemmalla foorumilla myös pohtia. Hyvä kommentti edelleen niistä mittaritöistä. Meillähän niissä työryhmissä oli niin kuin esimerkiksi just THL:stäkin aika monessa mukana asiantuntijat, substanssiasiantuntijat siinä. Ja se on pohjapaperiehdotus.
Ei missään nimessä. Meillä ei ole semmoista mandaattia eikä alue, koska me ajattelin, että niin, tähän tarvitaan hyvin laaja pohja arvioimaan, mitä kannattaa mitata. Koska sitten, kun me ruvetaan vaatimaan tuottajilta, että mitä mitataan, niin se täytyy olla täysin kristallin kirkasta, että me oikeasti halutaan, koska se on kallista hommaa ja se on aikaa vievää hommaa. Ja vielä ehkä lyhyt kommentti siihen, että tämä palvelupaketit, niin tämä ei ole millään tavalla rigidi, eli jos halutaan raportointia ulos, vaikka otetaan pelkät niin kuin kouluikäiset, me voidaan valita alue, että tämän maakunnan alue tai tämän kunnan alue vain, ja sitten kouluikäiset ihan ikähaitarilla ja ajetaan se sama ulos. Eli tavallaan se sallii, tai sitten jos haluaa yhdistellä erilaisia palvelukokemuksia, katsoa niin kuin aikuissosiaalityötä jonkun palikan ja jotain toista, ja seurata sen niin kuin ajan trendejä, miten ne muuttuu ja miten ne heijastelee, se on täysin sallittua. Mutta nämä on niin kuin se, mistä me on lähdetty liikenteeseen, ja se modulaarisuus, mikä tässä on, niin tarkoittaa juuri sitä, että kun jokainen palikka on samalla tavalla yhteismitallisesti määritelty eri kuntien ja maakuntien kesken nytten, niin ne voidaan ottaa sieltä irti ja vertailla keskenään. Eli, ja tehdä niitä ikähakuja ja tämmöisiä näin. Hyvä. Nyt taidetaan tehdä niin, että jatketaan tätä keskustelua, hyvin käynnistynyttä keskustelua sitten lounaan jälkeen, missä meillä sitten on asian puimista vielä eri näkökulmista. Ja semmoisen käytännön asian vaan huomasin, että taisi olla tuossa ohjelmassa joku painovirhe paholainen, että oikeasti siis jatketaan 13:00 tässä tilassa.